Rakkaat potilaat, mä luulen, että me kaikki esteettisen lääketieteen lääkärit, ihotautilääkärit, olemme jo puhuneet teille kyllästymiseen asti siitä, että aurinkovoiteita täytyy käyttää ja niin edelleen. Ja kaikki tietävät tämän hyvin, mutta halusin kiinnittää huomionne yhteen tärkeään yksityiskohtaan. Kun levitätte aurinkovoidetta, teette sen jotenkin näin, eikö vain? Eli otamme voidetta ja levitämme sitä näin, eikö niin? Levitetään esimerkiksi otsalle johonkin kohtaan. Nyt minä laitan voidetta kasvojen toiselle puolelle. No niin, hyvältä näyttää, vai mitä? Mutta haluan näyttää teille jotain. Minulla on täällä kamera, joka kuvaa minua ultraviolettivalossa. Ja näemme, missä kohtaa on aurinkovoidetta ja missä ei. Katsokaa nyt. No niin, laitoin tätä voidetta, eikö niin? Ensinnäkin levitin sen epätasaisesti. Aurinkovoidetta pitää levittää tasaisesti. En levittänyt sitä, katsokaa, luomelle, nenälle enkä korvaan. Aurinkovoide täytyy levittää tasaisena kerroksena koko kasvoille. Vaikka te ette sitä näe, se näkyy erittäin hyvin. Tällä ultraviolettikameralla se näkyy selvästi. Meidän täytyy levittää sitä myös huulille, jopa nenälle, luomille ja hyvin ohuelle iholle silmien ympärille, eikö niin? Meidän täytyy levittää sitä myös korville, eikö niin? Ja silloin voitte todellakin nauttia lämpimästä auringosta ja olla täysin varmoja siitä, ettei ennenaikainen valovanheneminen pääse uhkaamaan teitä. Asia on nimittäin niin, että minä työskentelen näiden valovanhenemiseen liittyvien kysymysten parissa aivan joka ikinen päivä. Aurinko todella vanhentaa ihoamme. Mutta on paljon helpompaa olla tekemättä laserhoitoja hyperpigmentaation, elastoosin, ylimääräisten verisuonten ja kapillaarien poistamiseksi, jotka kasvavat, koska aurinko provosoi niitä. Ei kannata nuorentaa ihoa, kun se on jo vanhentunut ultraviolettisäteilyn vaikutuksesta, vaan käyttää aurinkovoidetta, jotta et tarvitsisi toimenpiteitä kaikkien sellaisten ongelmien poistamiseen, jotka liittyvät ihon vaurioitumiseen ultraviolettisäteilyn vuoksi. Pysykää terveinä ja toivotan teille hyvää kesää. Käyttäkää aurinkovoiteita. Ja jos käytätte, älkää unohtako, että sitä tulee levittää tasaisesti kaikille alueille ilman, että mitään jää väliin. Se on miellyttävä kokemus myös korville. Hyvää kesää teille.